aika paljon kukko on tuostossa. Mehiläiset pörrä. Mehiläiset pörrä. Titi. Mehiläiset. Omana puihin liittyy. Huomasin kauhukseni. Huomasin tuossa, että on tuota omenapuun oksia on pari tästä. Visva on katkas koivun larvan, tuon omenapuun larvan. Tän nyt ensin minä katkaisen ne. Pestään sitten tuo leikkuri porukalla. Tuuli se taivutti koivun larvan, tiluuliluuli. Vähän tätä iltahommuuka täällä. Illatsu hommu. Tuosta vetää sen pois. Tuolta on vielä. On tämäkin tuota, joutas kyllä katoutta porukka. Mitenkäs se tuossa pois? Vähän iltahommuu tässä. Minkäslainen tässä ei tee olla noita poikkimänneitä. Onko tämä minkälainen? Tuo on kyllä lahonna on tuosta tyveeltä. Tyveen Elsa on, niin on Tyveen Elsa. Se pitää katkaista pohu. Perkele hattu. Lahonna on tuhu. Tyveen Elsa, se on Elsa, kohtalon lapsi. Liu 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 liu. Tiduliuliduliuliu, Elsa, kohtalon lapsi. Tiduliuliduliuliu. Mä vien nuo tuonne rauniolle. Tuohon tää. Elsa, kohtalon lapsi. Elsa. Ihi. Elsa. Huomasin kauhukseni. Olikohan tämä oksa, vai oliko tuo, jonka vein tuonne, niin repas minun vanhan sarkanutun, niin reijän. Teki tuota minun lintu tuli tuo. Mato oli suussa hänellä. Poruka. Lintu on suussa, mato on pipu. Hihihihihi. Tämä on kyllä laho tämä. Elsa. Elsa. Ruppa jo päivän touhumaan ja tappa jo kengät painaa jo aika paljon. Porukka. Muita minä en tuosta katso tuosta puusta. Tuosta isosta puusta onko sinne vielä mitään. Saattaa taas tulla ehkä. Saahan tiedä tullutko niin paljon omenia kuin viime syksynä. Viime syksynä ihan hirveästi.
Nämä on vähän hankalaa tämä. Nämä on kyllä kuivat okset. Voivat kukset. En tiedä, että uskaltako te nyt mennä leikkelemään. Nämä on kyllä ihan kuivat. Siimet mä en oo lähteä piästä kun tuota. Niin se on, tuo on katkenna tuo. Tuolla tavalla. Tuo pitäisi olla kevänä. Ehkä nyt kannata mennä. No nämä nyt pois kyllä nämä. Mä en oo silmät. No en tii. Silmät ihan piästä kun tuota. Revennä tuosta. Revennähän sinne terraimina. Pitäisikö tuosta nuo katkaista? On kyllä ihan turhat riipukkeet tuossa. Katsellaan iltahommaa tässä. Tuo on ihan laho tämä. Tuosta poikki. Periaatteessa tiiäs tuosta katkaisu. Ja tämän roikkujan tässä kanssa. Tuo on kansa kuiva. Tuolla jo. Nää venne raumia. Ei se haata enempää. Tämä on vanha puu on tämä. Old apple tree. Tämä old. Old apple tree on tämä. Sitä sahaa kiilattu ja höylätty. Vanha on tuo. Ja kyllä tuota, kun tässähän on asutusta ollut. Tälläpä elettiinpä ennenkin, niin on ollut tässä. Asutusta ollut tässä silloin aikaisemminkin. Niin tuota, saattaa niihin asukkaihin jälkeisiä olla tuo. Nämä puu. Tässähän on ollut samalla paikalla on ollut talo, niin kuin me joskus huostana. Se on palana joskus 30-luvulla. Mitenkä kauan se talo on ollut? Varmaan 10 vuosia. Se on palana ja tämä on sitten rakennettu sen jälkeen sitten. Tai niin kuin, tuossa on tuo saunaosasto, ei ollut se isän rakennettu, mutta niin kuin tämä niin kuin on sitten tuosta tuon yhden paikallisen ökytalon. Tässä on hirret on hirmu vanahat. Varmaan pitkälti 100 vuotta nuo hirret. Kun se on semmonen, nuo hirret on tässä tuo, tämän hirret semmoset, ne on tuossa yksi ökytalo, niin tuossa naapurissa tuolla iso talo, niin sen hevostallin hirret on tässä niin kuin hirsinä. Hirmu kovat isot hirret. Varmaan hirret niin 150 vuotta vanha. Ei kyllä ainakin. Yli 100 vuotta kuitenkin, koska ukki, minkä se ei melkein 90 vuotta, ja se on poikaisena ollut tämän, kun on se talli ollut tuolla vielä silloin hevostallina, niin tämän ylisillä on yöpynyt aikoinaan. Sitten ne on tuolta ne hirret niin siitä ne sitten tähän, ja tähän on rakennettu niistä tämä talo. Ja ukin kuolemasta ei kyllä saa syntymästä 100 vuotta on jo. Ja se on mitenkään kauan siinä hevostallina ollut sitten. Niin se on hirmuisen vanha on nämä hiiret. Ehkä tietyllä tavalla semmoista jäännösenergiot jolla on. Joskus on tuota, jos tuota, niin kuin koklatatta jäännösenergiaa, esineen jäännösenergiaa. Joskus on tuntena tässä, että tässä on ehkä ne entiset ne elämät, niin tota, elää tässä talossa. Eli se on hirsin mukana siirtynyt tänne ne jäännösenergiat.
Ja ne sitten, niin ne on joskus semmoisia kokemuksia. Pennistä nyt sitten, katsotaan sitten joskus tullut kerrottua. Tämmöisiä omituisia juhkuja. En tiedä, onko kukaan muu kokenut, mutta itse on jonkun kerran. Hirveet, tai nyt hirveetä, mutta siellä niin kuin mieleen, mutta katsotaan joskus. Kiinnosta ketään nämä, mutta jos ottaa kiinnostaa, niin jos ei kiinnosta, niin ei. Nyt ne vien nuo tunne ja pestään tuo kone. Leikkuri pestään porukalla. Titti juuru, titti juuru, titti juuru. Vähäsen suhkuu tänne. Miten paljon tuolla? Vähäsen suhkuu tänne. Enimmät ottaa sitä puuta. Rasvua, rasvua, riittää. Enimmät siitä töhkät puuhun. Niin, aika märkeä on loppuilla. Pienet vasaraterät niin kuin tuossa vähän kuin rehusilippu, mutta on vaan pienemmät nuo terät. Tällä kyllä mennään. Vähän pyöräytte sitä lähtöä, tuo laakeri, laakeri se blöffi on mennä vettä.
Ei, sinne pitää ottaa taavetin perään ja viedä tuonne halliin.
Joo, kylläpä se siitä. Ihan kommaa tämä kesä kyllä. Ja ihme sitten, minkälaista kesäheinä. Erilainen fiilis on tässä. Tartu heppa tapella paskan kanssa. On se sitten. Kyllä.